Hävymies. Hävymies. Karun luonnon keskellä. Ja niin. No, otetaan. Sovittiin. Tuosta lämmin. Joo. Meidät on kutsuttu. Me ollaan keskustestamenttiin. Ihollakin. Ihollakin. Joo. Sulla on tuotetta. Se on hyvä. Joo. Hei noin. Me leikittiin äsken pimeyden leikkiä tuolla pihalla, niin noin. Noi hampaat, ne mehän tehtiin vähän semmonen pehmeä. Ai hampaat jäi. Niin, väärät hampaat. Kauhu hampaat jäi käteen. Hampaat jäi. Hei, huoli ei ole tämän näköinen. Vai on? Hampaat pois ja voitta kaljaa. Niin huoli on ton näköinen. Hei, täällä on avokaljat. Avokaljat? Mä kuulin huuluja. Oh. Mut pitää paikkansa. Niin. Kiitos HP. Kiitos. Joo, työ antaisi pienet hatkeet. Siirrettävä yhteen, joo. Ah, hyvä homma. Tosi hyvä homma. Ihana homma. Ai. Mitäs me tultiin? Tai mitäs me tarve? Niin siis mehän. Tai missä mä oon? Niin meitä on nyt vaan kaksi sen takia, että Joosef. Joosef. No. Mihin Joosef meni? Missä jäi? Siinä kävi niin, että Joosef söi vahingossa mustan tussin. Ai. Vahingossa. Niin siksi ei nyt ole täällä. No ei voi mitään. Se on hoidettavana. Mutta meillä on... Toivottavasti. Meillä on... Eiks meillä ole se... Mehän on semmonen biisi, se ei ole se syntikkaa. Niin kuka nielee biisi se? Kuka... Just! Kuka nielee? Se mikä? Kuka nielee? Joo. Ja sitä ei sävelletty halkopinossa. Ei. Se on nielty kappale. Täällä on ketu kitari. Kitara! Hei! Mä oon kitaristi. Mitä? Hyvä. Että yksi ees on. Tää on monipuolisen näköinen laite. Niin. Ei ja se. Siellä on mitä sulla on ruokut varmiin. On varmasti. Tosi. Tosi varmasti. Noin ja tää vilkuttaa ja... Joo. Aletaanko painaa? No. Yes. Työnnä vähän tätä, että mun suu mahtuu. Yeah. Noniin. Noniin, älä mene. Kaljaa tarjolla, kuka nielee kaljaa tarjolla? Minä nielaisen kaljaa tarjolla, kuka nielee kaljaa tarjolla? Sinä nielaisen kaljaa tarjolla, kuka nielee kaljaa tarjolla? Joosef nielaisee. Minä tahdon olutta liikaa, minä vaadin olutta tiuhaan, sitä minä tahdon olutta liikaa. Minä vaadin olutta tiuhaan, sitä minä tahdon olutta liikaa, minä vaadin. Mauri on kivykäs mies. Tosi kivykäs.
niin siitä mä kiinni. Hyvä homma. Opel. Hieno veto. Hieno veto. Kärjät. Hieno veto. Ei mun silmät haloitsi. Täällä. Oho. Iloa. Erikoisolut. Juodaanko puokkiin? Juodaan kuule kokonaan. Ai niin joo. Okei. Okay. Ihan kokonaan. Okei. Okay. Avaa. No, juu, anna. Minä avaan, kun on kärkkäämpi. Nyt niinku mekko auki ja tavaraa. Minä tätä. Hyvä homma. Kiireistä hommaa. Ai niin.